Minä näytän teille männynkuoren irrotuksen. Männynkuori irrotetaan tällaisista nuorista männyistä. Alkasia on yleensä semmoinen 10-20 senttiä. Ja sitten hyvä männynkuori on semmoinen, mikä on tämmöistä vaalean ruskeaa. Näkyy tätä vihreää täällä alla ja semmonen ei oikeastaan enää käy, missä on paljon tätä harmaata kaarnaa, jo paksumpaa kaarnaa. Eli siinä ei ole niin paljon näitä vaikutusaineita enää. Ja mulla on tässä käytössä parkkuurauta. Pitäisi olla hyvässä terässä ja lähdetään semmoisilla pitkillä vedoilla ottamaan. Ehkä ihan niin tämmöisiä. Tässä hyvin tulleepi tämä ruskea, tämä vihreä osa. Nilaosaahan ei tähän paljoa saisi jäähä. Tämä männynkuorta hyödynnetään uutteissa. Tätä voi esimerkiksi kotona tehdä sillä lailla, että kun tämä on kuivatettu, niin keittää veen kanssa kattilassa jonkun aikaa ja odottaa, että tämä vesi värjääntyy semmoiseksi punaruskeaksi. Jos se menee semmoiseksi ruskeaksi, niin sitten se on vähän niin kuin, se ei ole niin kuin samanlaista niitä vaikutusaineita. Eli siinä on saattanut olla silloin tätä kaarnaosaa, tätä harmaata osaa jo. Tietenkin sitten vielä, kun tässä otetaan tätä kuorta pois, niin on hyvä, että se olisi mahdollisimman oksaton. Eli se sitten nopeuttaa sitä. Sieltä ei tule niitä paksuja kuumosia.